15. 4. lähdöstä käyntiin tuota 6-5 peli. Se on ryhmä Jolamin verisille tammoille 2100 metriä. Tamma tähti ja lähtö on käsioman mukaan. Lofyra, tuota 65 pelits första avdeni linjoilla for varmuudikastuun tuotuisen etun remetteren lopet syödysprogrammeelit. Lähtöot on liikkeellä starttiin matkaan runsaata 100 metriä. Lähtö hyväksytään ja kolme Inais Princess vauhdilla liikkeelle häkee kärkipaikan, kun mennään ensimmäiseen karteeseen. Yksi Black End johtavan kantaan, 7 BVT Burning Alive johtavan rinnalle. Ollaan ensimmäisessä karteessa, 2 Sylvide 500, kolmantena, neljäntenä 4 Fire Spruce. Kolmannella on kierrossa lähdön suosikki 8 Ranch Kelly kertaa nyt toiselle radalle. Kärkipaikan on hakenut 7 BVT Burning Alive. 8 Ranskeli etenemässä toista rataa pitkin kohti kärkihevosta, 9 vuosi toisessa ulkona, 3 ulkona, 5 Fine by Me. Takasuoraan menneen 7 BVT Burning Alive avaa puolikkaan 12.0. Sen takana on 3 Inice Princess, 3 sisällä 1 Black End. Tämä rinnalla toista rataa ensimmäisenä 8 Ranskeli, jota seuraa 9 vuosi ja 5 Fine by Me jatkaa 13 rataa pitkin. 2 Syvide, 4 sisällä, 5 sisällä 4 Fire Spruce ja 6 Ice Wine sisärataa viimeisenä kääntää nyt sieltä neljänteen ulos. Ollaan kartumassa etusuoralle ja 8 Ranch Kelly on hivuttautunut jo johtavan numeron 7 BVT Burning Alive rinnalle. Johtava seuraa 3 Inice Princess, toisessa ulkona 9 Twix One C. Ja tuota 6-vitosen avausta tamma tähteä mennään ja 1000 metriä ravataan aikaan 15.0. Ainoastaan 18 toinen puolikas lähdetään viimeiselle kierrokselle. Kolmas pari 1 Black End 5 Fine by Me, neljäs pari 2 Sylvide V, 6 Ice Wine ja porukan päättää sisärataa pitkin 4 Fire Spruce. Tallikarteesta on 8,5 metriä matkaa maaliin ja 7 BVT Burning Alive, joka on kakkosuosikki, jatkaa kärkipaikalla. Suosikki 8 Ranch Kelly on sen rinnalla ja kolmas suosikki 91 vuosi on kolmannessa ulkona. Johtava seuraa 3 Inice Princess ja vauhti kiihtyy, kun mennään viimeistä kertaa takasuoraan 7 BVT Burning Alive Sabrassia numerolta 8 Ranch Kelly ja kolmas puolikas tälle kaksikolle aikaan 13,5. Lähdetään viimeiselle 500 metrille, 7 BVT Burning Alive johtaa, 8 Ranch Kelly on rinnalla ja haastaa. 3 Inice Princess johtavan takana, 91 vuosi toisessa ulkona. On kuitenkin seuraamisvaikeuksissa Ranskelin suhteen, sillä Ranskeli lyö kaasun pohjaan. 7 BVT Burning Alive vastaa, kun 300 metriä matkaa maaliin. 91 vuosiikin saa uudemman kerran rytmistä kiinni ja lähestyy kärki kaksikkoon johtavan takana 3 Inice Princess. 8 Ranskeli jyrää kärkeen, kun kaadutaan loppusuoralle. 7 BVT Burning Alive ei mahda ylivoiman edessä mitään. Sisällä on 3 Inice Princess pussissa. Toista tulee 91 vuosi, se tulee kakkosmatsiin ja tsemppaa kakkoseksi. Tämä on ylivoimaa 8, Ranch Kelly. Nolla 9-0, viimeiset 500 metriä. 10 minuuttia aikaa viidennen lähdön esittelyyn. Defileering oma tiuminöötär. Neljännen lähdön Tammatähden voittajaksi vahvistetaan numero 8 Ranch Kelly ja voittotulos on 12.9. Tavallaan se vauhdinjako oli sellainen.
Aloitetaan Hannu Torvisen kanssa kysymyksellä, että onko Vance Kelly mielestäsi tällä hetkellä nykyvireessään Suomen paras tamma? No totta kai Suomessakin on hyviä tammoja, mutta kyllä tämä varmaan on varmaan top 3 ainakin, mutta jos multa kysytään tai kun kysyt, niin kyllä mä sanon, että kyllä tämä varmaan nykykunnossa, niin ei tälle kyllä kukaan tällä hetkellä pärjää. Niin on se ainakin vaikea kuvitella, kun johtava rinnalta alta 9 painelee maisemiin niin kuin todella hyvän näköisesti. No todellakin, että se tuli tosi hienosti tuon loppuun, että ei tarvinnut mitään muuta kuin istua kyyvissä, että viimeisen kurin puolen väliin vauhti oli kovaa jo ja vähän rupesin miettimään, että paljonkohan Tuomaksella on varaa. Mutta kyllä meilläkin koko ajan tuntuu, että tulee niinku enemmän painetta ja painetta, että kyllä se voitti niinku tosi vaivattomasti tänään. Miten vertailisit ohjastuntumaan edelliseen starttiin, missä toki myös tuli upea voitto? No aika samanlainen, että ei sitä voi vähän vaikea tavallaan, vähän erilainen juoksu, mutta tavallaan se, että kyllä se oli tänäänkin huippuhieno, että ei oikeastaan kyllä mitään, ei oikein mitään moittimista ei löydy. Joo, se onkin. Olisikin vaikeampi tehtävä varmaan tällaisen suorituksen jälkeen. No just näin, että kyllä jotenkin hevonen oli heti lämmityksestä alkaen, niin se jotenkin, totta kai, onko mä nyt ajanut 5-6 lähtöä, mutta se, että tavallaan tänään se olemus heti lämmityksessä oli hienoa, että se vähän meni silloin, kun sitä itse huvitti, mutta tavallaan se oli semmoinen mukava rento. Oikein lämpimät onnittelut. Jees, kiitti paljon. Tulojärjestys neljännessä lähdössä on 8 Ranch Kelly, 9 Twix Vuosi, 7 BVT Burning Alive, 8 New Shoe Ornings, Fjöldi Mall, Lop Fyra. Katri Rantala on Ranch Kellyn kasvattaja, Kelly's Team Mäntyharjulta omistaja. Heidi Konga on hevosen hoitaja, Anni Luttinen valmentaja ja ohjissa Hannu Torvinen. Oikein lämpimät onnittelut ja seremonia paikalla voittajaa onnittelemassa Hilin sähköverkko. Viidennen lähdön esittelyyn 5 minuuttia defileering om 5 minuutter.